Moikka moi! Katsotaan pitkästä aikaa Oriflamen ostoksia. Tänään kävin paketin hakemassa. Ja tässä on muutama löytönurkan tuote. Ja tää on tosiaankin, onkohan tää ykkösjaksolta? Kampanja nimittäin vaihtui perjantaina. Niin saattaa olla, että tää on ehkä ykkösjaksoa, koska tää ei ihan mene silleen niin kuin Avon nykyisin, että Avonilla on joka kuukausi niin kuin yksi jakso, eli vuodessa on 12 jaksoa. Oriflamella taitaa vaihtua 3-4 viikon välein jaksot. Niin en ole ihan sata varma nyt, vaihtuuko kakkosjakso, mutta nämä on kumminkin siitä edellisen jakson tilauksesta. Ja siellä oli löytönurkka, niin sieltä sitten nappasin pari tuotetta, ja nämä on yleensä poistuvia. Ja näitä on itse asiassa aiemmin nähnytkään, mutta Oriflamen Love Nature-sarjan minikokoisia tuotteita. En ole myynnissä enkä oikein muutenkaan kuvastossa näitä näkynyt, niin otin sitten kaksi tuotetta. Eli molemmat on Nourishing Almond Oil-sarjaa, täällä on suihkugeeli sekä sitten vartalovoide. Kiva on tämmöiset pienet koot. Sitten sieltä on ilmeisesti poistumassa tää Love Nature-sarjaa myöskin Face Toner, ja tää sopii niin kun sekaiholle. Ja tässä on aloe veraa, eli ne näyttää tältä, jos vaan tarkentaisi. Mutta nää oli siellä löytönurkassa. Mukava päästä kokeilemaan. Ja sitten ostin vielä sieltä tämmösen Feminelle sarjan Moisturizing Intimate Balm, eli sopii sheivauksen ja vahauksen jälkeen käytettäväksi. Sitten taisin mainita, oliko loppuneet videoissa siitä, kun käytin sen Oriflamen Multipurpose Creamin, että sieltä on tulossa siihen sarjaan niin kun aina vaihtuu ne tuoksut, niin nyt on sitten taas yksi uusi. Eli Wild Blueberry on se uusin tuoksu, mikä on tähän Multipurpose Cream-sarjaan tullut. Niin tietenkin ostin sen. Tykkään näitä käyttää vartalovoiteena. Ja tietysti samalla linjalla jatketaan. Aikaisemmin tuli kookosvesi, Multipurpose Cream, niin näitä tilasin nyt kaksi kappaletta. Tässä on tosi kiva semmoinen nimensä mukaisesti kookoksen tuoksunen, mutta se ei ole semmoinen hyökkäävä kookos. Ja kun päästiin kookoslinjalle, niin jatketaan sillä. Eli käsivoide, missä on mukana kookosöljyä. Tämä on 75 ml käsivoide. Nämä on yleensä vähän semmoisia ohuempia koostumukseltaan, nämä Oriflamen käsivoiteet. Niin tykkään käyttää näitä silloin, kun esim. On lakannut kynnet, niin näitä on sitten kiva laittaa. Ja sitten yksi kynsilakka. Tämä minun piti tilata jo viime vuoden puolella, mutta sitä kuvastosta ei oikein löytynyt mitään mullistavaa. Niin sitten nyt kun tein tilauksen, niin muistin tämän, eli The One-sarjan Glitter Top Coat. Tälle ei mitään erikoisempaa nimeä ole, mutta tässä on oikein tuommoista niin kuin kirkas pohja, missä on holograafista glitteriä. Tosi nätin näköinen. Ei ihan tällainen keinovalossa oikein ehkä kunnolla näy. Mutta tämmöinen. Ja näistä The One-sarjan lakoissa on 8 milliä. Eli ehkä joskus saa siis käytettyäkin loppuun. Mutta tämmöinen pikainen ostosvideo tällä kertaa. Nähdään taas. Moi moi!